gimbali, drone, dronen kauko, molemmat objektiivit, kamera on kädessä. Ready to go. Hyvää päivää kaikki. Back to, nyt on taas perusvlogeja. Mä ajattelin kuvata tämmösen videon, kun viime vuonna mä kuvasin videon nimeltään Eka viikko PT Vatasen valokuvaajana. Nyt on melkein vuosi mennyt siitä videosta. Nyt mä meinasin, että mä kuvaan teille vuosi PT Vatasen kuvaajana, koska me ollaan menossa tänään kuvaamaan vähän Lambo Prätkä PT Labs-juttuja Joelin ja Eetun kanssa. Joten tästä tulee kiva päivä, mutta nyt mennään Vatasille. Joo. Mennään nyt mennään Vatasille. Mä aloitin tekemään hommia Vatasella, no on siitä yli vuosi, melkein puolitoista. Mä kuvasin Arton Kalekille, joka on Vatasen hyvä kaveri, oli PTV-kyn Porvoon respassa töissä aikanaan ja nyt tekee niinku omia PT-juttuja. Mä kuvasin hänelle reenivideon, Vatanen näki sen videon ja kysyi heti Artonilta, että kuka sen on kuvannut. Ja Arton sanoi sitten Vataselle, että se oli minä ja Joel otti muun yhteyttä ja siitä niinku meidän yhteistyö on lähtenyt. Ja ainakin niin kuin mun puolesta on ollut erittäin mukavaa, hauskaa, kivaa. Vatasella on tosi hyviä ideoita aina ja se on niin kuin kiva kuvata hänelle, koska on sitä kuvattavaa. Voitais kysyä Joelilta, että miten hänen mielestään meidän yhteistyö on mennyt nyt tämän puolentoista vuoden aikana. Vissiin ihan hyvin, koska kuvan jatkuvasti sillä, mutta katsotaan mitä mieltä hän on ollut koko tästä yhteistyöstä. Mut nyt paikkoonsa. Mä jostain syystä aina etuajassa. Mä oon pahoillani kieltäessä. Pitäis varmaan rasvan tässä on. Joo, yksi määrässä puuttuu tietysti se on. Niin vaimo. Joo. Mut. Tää on tää vähän. Tää on semmi leijä. Joo, on tää tälle parkkipaikalle kyllä riittävästi. Tää on hyvän syyn ostaa uuden talon isomman parkkipaikan kuin Vemo. Mut ei itse tota, kaksi on myynnissä näistä. Lambon myynnissä ja sit toi Vemarin pyörä. Ai sä pistit Vemarin myynti. Joo, ei se, sille ei oo vaan, se on hienon näköinen, se on nopea, mut se on vaan, musta on alkanut tulemaan mukavuuden halune. Sä oot vanha. Se on kiva ajaa tälleen. Niin, sä oot vanha. Cruise Control. Joo. Onks tää se Suomen tunnetuin kissa? Oot sä Suomen tunnetuin kissa? Itse asiassa Suomessa on yhdellä kissalla enemmän Instagram-seuraajia Kalevilla, mutta ollaan me ainakin tituleerattu, että Kalevi on kuuleen kissa. Miten se on mahdollista? En mä taju. Mikä sillä on 70 000 seuraajia talousta. Sulla on haastaja. Tää on joku... Kalevi on linssiluja. Kalevi on vähän tämmönen. Tän videon nimi on Eka vuosi sun kuvaajana, koska Joo. Nyt on kohta vuosi mennyt, tai on vähän yli, mutta tota noin... Onko hyvä hajuis? Onko? Joo, kiitos. Niin vuosi mennyt. Näin, sehän on mennyt ihan kivasti. Mm. Ja sit semmonen juttu, että sä aina suunnittelet kaikki noita, Joo. mitä me kuvataan. Nyt sä oot antanut sen vastuun mulle ja mä veikkaan, että se on vähän jänni. Joo, mä oon vähän stressannut. Jos tänään toinen kuvaaja tulee ja ensimmäistä kertaa hänellekin sanoo, että mä tuun paikan päälle ja sä teet varmaan suunnitelman. Silleen mua vähän stressaa ja jännittää, koska mä tykkään hoitaa kaikki tosi organisoidusti ja silleen nyt mua vähän jännittää, että meneekö tää vähän silleen, mitäköhän seuraavaksi kaikki on vaan silleen, Tästä tulee tosi hyvä. No, kyllä. Tää on joku mieskarkki. Moro. Moro. Kalevi Moro. Myös vastasi. Näköjään. Käykö hän peremmällä? Sopatan. Jes. Näillä mennään. Kiitos, hyvä moro. Me lähdetään tekemään reeniä. Ja Kristoffer kuvaa siitä, mitä kuvaa. Eli me reenataan ihan niinku normireeniä ja se on sun. Ja sit Simo kuvaa omia juttuja, niin siinä samalla. Ois kyllä lisäraminen, mutta ehdottomasti aina tulee. Pitkästä aikaa. Hei, long time, no see. Hei Arton. Hei. Reenin jälkeen niin... Pitkästä aikaa Simo, hei. Hei. Reenin jälkeen niin me pidetään palaveri vielä sit. Joo. Keep the mansion running even when the power's not. I make it here without him. Kiitos Eetu. Kiitos. Tuli makeeta settiä. Kiitos jälleen kerran. Kiitti Simo. Kiitti Simo. Minkä klipin sä poistit sieltä? Mä poistin semmosen tosi turhan. No niin nopees. Kiitos Juel. Sitten tää viimeinen vahva mies. Kiitos Arton. Kiitos Thank paljon. You, Christopher. Kiitos. Muistikortti täynnä, nähdään jossain kohtaa, hei! Kuokset Joelin, Eetun ja Artonin ja Simon kanssa meni tosi hyvin. Kello on 7:15. Mulla alkaa jalkapalloreenit kohta ja mä luulin, että mä en kerkis niihin, mut nyt mä kerkeen. Sitten mä käyn nopeasti kotona hakeen vähän kamoja, mut mulla on vähän teille näytettävä. Näytän teille yhden jutun. Mä oon innostunut nyt tehdä tauluja. Kobalt. Mulla on semi pitkä ollut haaveena myydä
tauluja mun kuvista. Ja nyt mä oikeasti veikkaan, että mä alan näitä myymään. Mun pitäisi tehdä verkkokauppa, mun pitäisi vähän suunnitella, miten mä postitan näitä järkevästi ja myynkö mä nää kehyksellä vai ilman kehyksellä ja mitkä koot niin poispäin. Mutta pistäkää sinne kommentteihin, ostaisit sä mun tauluja. Ja mistä? Mulla on tosi paljon siistejä kuvia autoista, mitä mä voisin tehdä. Mä haluan tehdä sen silleen vähän niin kuin limited edition aina, että mä teen tosi vähän aina yhdestä kuvasta ja niitä tulee sitten pitkin vuotta aina jokunen kuva, mutta pistä kommentteihin. Ostaisit sä? Jos ostaisit, niin haluisit sä ostaa kehyksellä vai ilman? No jos mä täällä kysyn, niin varmaan autoista, mutta mulla on tosi paljon niinku reissukuvia kanssa, mutta saas nähdä, mutta mä pakkaan kamat ja veen luultavasti sittenkin reeneihin, mutta katsotaan huomenna. Kalle on siis Tallinnassa tällä hetkellä, tulee tänään kotiin. Roni on Puolassa, Abbe kävi Ruotsissa, kävi nopeasti poikkeamassa tästä tänään. Mut siis nyt kun mä oon ollut pari päivää yksin toimistolla, niin siis mä oon ollut niin paljon tehokkaampi nyt kuin mitä mä yleensä oon, koska kun pojat on täällä, niin jubaa niitten kanssa ja haluu mennä pelaa padelia ja niin poispäin. Nyt kun mä oon yksin täällä, no nyt mä en oo yksin enää, mut mä olin äsken yksin. Mä luulin, että mä olin yksin täällä, mut mä en näköjään ollut. Ihan hauska! Sä oot liian painava tommoseen. Ottaako tää kumia? No jos se vähän ehkä nostaa. Tää on Blue Beelän. Blue Beelän. Baby Blue. Joo. Viedään lampuhuoltoon. Joo, tai kuvataiko. Niin, joo, otetaan vähän kuvat. Joo, sitten tehdään nelipyöräsuuntaus siihen. Tavoitteet on. Niin, jos sun tavoitteet ei pelota sua, ne on liian pieniä. Löysin Googlesta semmosen motivaatiolausahduksen. Ja sitten mä laitan tuon kuvan siihen. Yes. Ihan lesona siinä. Kana ja riisi. Kotona kana ja riisi, kun mennään ulos syömään. Kana ja riisi. Jos te haluatte syödä Porvoon parasta ruokaa, niin käykää Thai Street Foodissa syömässä fried ricea. Se on oikeasti, mä tiedän, että täällä on hienoja ravintoloita Porvoossa, mutta se on, tää on mun mielestä parasta ruokaa. Toiminen. PT Vatanen approved. PT Vatanen approved. Tässä sitä taas huomaa sen, että kun sä teet jotain jollekin, niin tee se kunnolla, koska se joku voi sitten kehua sua jollekin toiselle, tai se joku toinen näkee, mitä sä oot tehnyt sille toiselle, ja sit sä saa duunia siltä, ja joo, se oli ehkä taka-ajatuksena silloin, kun mä kuvasin Artonille, että on se chanssi, että Vatanen kanssa näkee sen, mutta niinku, se oli ilmainen video, mitä mä tuotin Artonille, koska mä halusin tuottaa sen Artonille, ja nyt mä oon tehnyt sille vuoden verran hommia, ja tää on ollut tosi mukavaa, ja me ollaan saatu niinku firmalle tosi paljon keikkoja Vatasen kautta, kun muut ihmiset, Vatasella on tosi iso näkyvyys, niin sit kun muut ihmiset on nähnyt, mitä me ollaan kuvattu Vataselle, niin me ollaan saatu firmana tosi paljon enemmän töitä, ja se on ollut hyvä juttu. Kiitos Juel, kiitos teille kaikille, jotka katsotte näitä mun videoita. Jos oot katsonut tähän asti, tykkää mun videosta, tilaa mun kanava, herranen aika, kiitos, please, kiitos, kiitos. Huomenna lähdetään Kreikkaa, palataan, jatketaan Kreikasta. Moi, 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 moi.